Olen ollut maisemissa jo ikuisuuden. Minun nimeni on Pakkasukko. Minä viihdyn yksin. Ampu tulee! Vailla sääntöjä, vailla vastuuta. Kaikki on täydellistä. Terve, Kamu. Siitä on aikaa. Lumimyrsky vuonna 68. Pääsiäissunnuntai, eiks niin? Kannat sä vielä kaunaa siitä? Kyllä, mutta nyt on kyse jostain muusta. Jätkät. Siinähän on! Pakkasukko! Joulupukki. Wow. Kohtelivatko jetit sinua hyvin? Joo, hauskaa kun tungetaan säkkiin ja sysätään taikaporttiin. Niinkö? Hyvä. Minä keksin sen. Mahtinelikko. Kaikki yhdessä. Joulupukki, hammaskeiju, nukkumatti ja pääsiäiskenguru. Siis mikä? Mä oon pupu. Velvollisuutemme on suojella maailman lapsia. Nyt vastassamme on uhka, suurempi kuin mikään ennen. Miten ihana uni. Mutta sitä vahvempi on pelko. Tarvitsemme apuasi, Miksi minä? koska sinussa on jotain todella erityistä. Emme selviydy ilman sinua. Matkaan! Matti! Matti! Herää! Et voi sulattaa pelkoa. Minä en pelkää sinua. Me pidämme yhtä. Hoida sä vasemmanpuoleiset, niin mä otan oikealta. Lentoon ja taistelkaa armosta! Vauhtia! Täältä tullaan! Onks mä tuhmien listalla? Olet kärkisijalla.